se lähti itsellään päälle. Nyt on niin hiljaisella. Hyi, tänään on kylmä päivä. Viimeksi oli vähän lämpöisempi. Mutta tervetuloa Gränny 1:een. Ja tällä kertaa me lopetamme tai läpäisemme pelin autopakemisella. Eli me paetaan autolla. Tää on hardilla. Mennään easillä tällä kertaa. Pelasin tietokoneella tätä Extremellä ja arvaa kuinka vaikeaa se oli. Todella vaikeaa. Ja siinä tietokoneella näytetään tää alkuskene, miten tää menee, eli intro. Ja arvaa kuinka ärsyttävää easylle, normaali hardilla ja praktisella. Siellä on ikipimeys! Niin ei siellä pysty menee, joten onneksi tällä puhelimella on kirkasta. Ja ihanasti ilmainen. Siis Gränny voi tulla tosta vessastakin. Mut en usko, että se tulee nyttekään. Haloo? Ai, se on siellä. Au. Tässä huoneessa. Kun sä menet tietokoneella tänne, niin sä et kommentoi tälleen. Sä vaan tipahdat sinne vaan. Puhelimella tää on helpotettu, tietokoneella vaikeannettu. Vinkki vinkki, jos te pelaatte tietokoneella tätä, niin se on vaikea juttu. Oh no! Kakka se tulee. Mitä sä oot minua? Mitä? Ei siis tullu. Kuuro. Viime. Vaikka tää pitäis kuulla kaiken mitä tää tapahtuu. What? Mikä toi lento oli? Hei, come on. No mikä juttu tässä on? Tää Mennään pistää kovemmalle tätä. Mä en saanut sitä otettua. Miksi? Mä en saanut taaskaan sitä otettua. Apua. Ei! Mitä hitsi? Tää ei toimi tää mun näppäily. Kuulikohan se nyt on? Apua. Mitä? Tulee. Nyt voidaan mennä. Vähän tehtiin meteliä. Kuuleekohan se tän veden äänen, kun se juoksee tuo jossain? Out. Se ei edes tullut tänne. Mitä hitsi? Aseenpala oli siellä keittiössäkin. Mitetään se sinne. Sori mummo, mä teen tää meteli. Ei tarvi miettiä. Moro! Hetkinen, mä teen meteliä. Noin. Nyt se ei tuu tänne. Heitän sen tohon oveen. Mä menen äkkiä. Mä teen meteliä sinne. Onko täällä? Vepunki! Nyt äkkiä mennään sinne Vepunille. Onko se Gränny siellä nyt siellä portaikossa? Ei oo vieläkään. Aika hidas. Joo, se on tossa jo. Sitäkin aika nopea. Kato. Nyt on turvallista. Et nähnyt mitään, et nähnyt. Missä se laittaa karhuna? Tossa on kirja. Mikäköhän tuolla on? Hei, sun piti mennä alas. Pyssy meni alas. No niin, missäköhän se Missäköhän se on? Niinpä. Nyt katsotaan mitä tänne Hedin on puolella. odottamassa. Saadaan kohta se avain siltä. Vai mikä se on? Ei avainta ei saada sieltä tässä pelissä. Tule jo! Come here! Mitä? Mitä?
lentänyt, mä näin. Se ei edes lentänyt, mitä hitsiä. No se ihan selvästi osu. Mä en tiedä mihinkä se osuu, mutta jonnekin se Tarvitaan toinen panos. nyt meillä on panoksia äärettömästi. Tehdään mummolle tonne meteli, niin se menee sinne. Okei, älä nyt tuu. Oli pakko. No. Uusi yritys. 10. Tykong! No niin, nyt se meni. Tänne se dartti. 2 minuuttia, oh my god. Otetaan toi ja tätä. Sinä olet minun edessäni, häivy mummo tieltäni. Eikö sä tarvitse sen veponkin aika? En mä veponkin. Tää on ärsyttävää. Mikä tuossa on edessä? Siinä on paavilaatikko. Mitä hitsiä? Rannu, mitä hitsiä sä oot tehnyt mulle? Sä teet mulle ansan, häivy. Hitsiä sä oot tehnyt mulle? Sä teet mulle ansan, häivy. Hitsiä sä oot tehnyt mulle? Pois tieltä sinä senkin. Mikä se bugi on, että saa sen grännyn niinku, että se ei näe sua enää? Se pitää 5 kertaa sille sprayata sitä mummeliä ja sitten kun 5 kertaa sprayannut, no sit kuolla. Sit pitää kuolla. Miksi ei tosta kuulunut äältä, kun no niin, siinä on se sprayi, mutta me ei tällä kertaa tehdä sitä. Mut miksi ei tosta kuulunut ääntä, kun toi tipahti tohon? Ai, tuo on 2, mä en huomannut. Oho, mä tiputin mummon tauluja alas. Onneksi tää on tällä enää hyvä. Ai niin, gränny voi herätä mistä tahansa. Oh my god, toi tuoli. Mä vaan kävelen sitä päin ja sit se vaan yhtäkkiä ja sinne alas. Heippa! Sinne se meni. Tynk. Apua. Pitäis uskaltaa tonne mennä. Mennään sinne. Pyllypää! Onneksi noista ovien välistä näkee, missä se on. Se on varmaan jo herännyt. Joo, se on herännyt. Kakka, ota se. Se herää varmaan tohon ihan just. Oho. Näkkiä tänne. Tässä on kestänyt vasta 8 minuuttia ja me ollaan saatu tapettua mummoa. Oi Jouki, missä olet? Mitä? Miksi se meni tonne? Mitä hitsi, se saa olla nyt siinä. Itse asiassa me tarvitaan tätä, koska autolla mennään tällä kertaa. Aha, se on jo herännyt. Missä vaiheessa? Mä tiedän. Oh my god, mä säikähin tota. Oh my god, mä säikähin tota. Eikö mä halusin tonne saunaan? Hei, vedäpä gränny saunaan. Joo, saunaa. Gränny! Täällä olisi sauna sulle valmiina. Pistän päälle vielä. En tiedä miksei se näe mua tästä kohtaa. Kun mä oon tässä kohtaa ja miten se ei mukaan näe, kun se kävelee tossa noin. No, katsotaan sitten. Katsotaan missä se on. Ai se tulee. Siellä se on. Heippa! Muhahahahaha. Otetaan tää tänne. Oho, se tipahti alas. Me tarvitaan noikin. Eikö näillä pidä katkoa ne johdot, mutta eihän me mennä ovella. Ei niin. En mä tarvin. Mä en edes osunut tohon. Tässä kohtaa sen pitäisi osua mitä itseä.
Eikö sun pitäis katkaista toi? No pitäis, mutta ei me mennä nyt sillä ovella. Sä just sanoit, Niin. että ei me mennä sillä ovella. Ai, mulla on 2 palasta täällä. Oho. Täällä on toinen grännin osa. Mitä? Mä just katoin, että onko se sen pää vai ei, mutta ei se ollutkaan sekään. On siinä jalat. No heitetään toi tohon ja pistetään toi tonne tauluun. Noin. Missä se osa nyt on tossa? Ja sitten plats. Mummo ei oo enää siellä. Mennään kattoo, onko se vielä siellä oikeestaankin. Se on kadonnut. Eli siis on herännyt henkiin takaisin. Missä sä nyt oot, mummo? Mä haluan tietää. Missä Ai! Mä tarvin sitä asetta taas. Tänne. Me tapetaan mummo ja sit me mennään sinne keskikerroksen ampuun sen ruuvimesselin sieltä alas. Ja miksi mummo pitää ruuvimesseli jossain kilometrien korkeudessa? Niinku mitä itsiä? Tossa on mitään järkeä. Nyt mä en näe mitään kuin vaan mustaa. Aurinko ainakin alkoi paistaa, niin ei tule enää kylmä. Sormiin ainakin. Mummo, missä sä oot? Mun tarvitaan itse asiassa toinenkin panos. Mä en näe missä mä oon. Mummo! Mä näen vaan mustaa. No niin. Et ottanut sitä panosta. En mä tarvikaan, kun mä hain sen uuden panoksen, niin mä saisin sen, jos se menee hutise, kun se tulee sieltä ylhäältä, niin ettei se vaan mene huti. Granny, missä sä oot? Todella harvoin se herää tosta. Granny, missä sä oot? Mitä? Oi. Onneksi mulla on tää... Häh? Se kuoli! Mitä? Kävelikö se siihen panoksen päälle? No ei ihme, että se kuoli. Mitä? Koska tässä on tää juttu, että se... Pystyyköhän mä ampumaan tosta? Oi, ja osui! Mitä hittoa te teit? Mä en nähdä kunnolla nyt mitään, niin te näette todella hyvin tällä videolla. Häivytkään nyt pois tieltä. Mikä? Mitä? Mitä? Mihin sä kuolit? Mä tiiä. Mitä? Eikö hänne mitään hitsiä? Mitä Häh? Et sä... Mitä? Mä Ei näen. osuuko se panokseen? En mä kuole panoksiin. Mitä mä kuolin? Okei, me katsotaan tää video sitten, kun me päästään tosta autolla sitten eteenpäin. Niin katsotaan tää video, että mitä tässä tapahtuu. Niinku. Toi oli vähän outo. Se niinku... Mihin me kuoltiin? Mä tiedän, Miksi mut... Granny on herännyt? Täällä on avoin! Spider Key! Taas! Me mennään sinne, meidän on pakko mennä sinne. Missä sä nyt oot? Hirttinen, mä en näe mitään! Mä näen vaan mustaa! Mummo, missä sä oot? Mummo boy, mummo. Mä menen tästä. Ei pylly, se teki Ei pylly, se teki meteliä, se räjähti sieltä. Nyt äkkiä se avasi se.
Äkkiä tosta meteliä vähäsen ja sitten tapetaan mummo uudelleen ja... Mihinkä mä kuolin? Mitä? Tossa ei ollut mitään, kun mä nousin tosta. Missä se mun ase on? Eikö se on siellä ylhäällä? Se on täällä. Se on täällä näin. Pyllypää! Mennään, missä sä oot, mummo boy. Mummo poika, missä olet? Halo, missä oot? Halo! Mä tiedän, missä se on. Mitä? Mitä hitsiä? Se ei ollut tossa aikaisemmin. What? Sinä senkin... Mitä ihmettä? Teleportaako tää? Se ei... Mitä hitsiä? Missä vaiheessa se tuli tohon? No nyt me ainakin Jes, me saatiin ensimmäinen asia avattua autolta. Eli Padlockia. Sieltä tänne tarvitsee sen padlockia. Me tarvitaan kaarkia myöskin aika isolla. Tosta saadaan tuo. Tän seinän läpi näkee. Häh? onko se niinku kilisee? On. Ja mun avain lensi tonne nytkin. No ei me tarvita sitä padlockia enää, koska me ei mennä ovella. Se lensi jonnekin se padlocki nimittäinkin. Mä en näe mitään täällä. Mikä toi on? Onko se karki? En mä tiedä mikä tää on. Varmaan Playhouse. Playhouse, eli tänne varmaan. En mä ehtinyt lukea sitä, kun meni niin äkkiä. Ai niin, mutterit sieltä jostain. Mummo, missä sä oot? Oot sä herännyt, mitä temmeteli? Mä en nimittäin näe mitään. Tää on niin epäselvää. On. Ai niin, tässä on tää dart. Miksi mä voin ottaa tätä käteen ja heittää sitä mummoa päin? Niin mikä järki? Miksi se pitää just olla niinku jollakin jousi ampumissa? Se on kuumemittari, niin mikä järki siinä on? Kuumemittari, eikö niin muuta onkin? Se on kuumemittari. Missä se... Mä oon nyt hukannut sen Spiderkin nyt. Missä se on? Granny, minne mä heitin se? Tuossa on painting. Ai niin, Granny voi herätä tästä huoneesta, missä mä nyt oon. Äkkiä makoon. Oh my god. Missä sä oot, mummo voi? Mikä oven se avas? Kääk! Mikä oven sen avas? Ei anna tuota kellarin. Oi siellä. Hyvä mummo, että menit sinne. Hyvä mummo, hyvä mummo, hyvä mummo. Kakka! Tossa se on se Spider Key! Älä nyt mummo tule. Se ei edes nähnyt mua! Menin tänne. Onks täällä mitään? En mä näe tossa mitään, mutta... Ei pitäis olla. Oho. Hetkinen! Tää ihmettä. Onks täällä mitään? Ei! Mä oon jumis. Granny voi tappaa mut tästäkin kohtaa. Häh? Menikö se ohi? Menikö se ohi? Hyvä. Mene äkkiä. Oliks se skorpoli? Ei täällä mitään! Mene! Äkkiä! Mene! Tää oli ihan turha paikka. Onks tuolla mitään? No ei tietenkään! Mennään sit... Ei tästä. Okei, mun on pakko. Täällä on mutteri! Mummo, mä löysin mutterin! Mä en pelkää sitä käyttää.
Mä en näe mitään, mummo. Missä olet? Hylly, missä sä oot? Tää mummo teleportti sinne. Mitä haju, missä se on? No where are you? Sulle vaan. Ollaan jo 20 minuuttia pelattu Grannyä ja ei oo melkein mitään. Niinpä, ja meiltä puuttuu asioita myöskin tonne. Paljon asioita. Apua! Mä unohdin jo missä se rinkula höskä on. Mikä se onkaan ikinäkään. Mä jo unohdin missä se koko juttu on. Ei kiinnosta. Hei, mitä hitsi? Toi ovi oli kyllä kiinni. Oli se palasen jipi. Mä en näe mitään. Mä näen jotain mustaa. Onks sulla kirkkaudet täysin? On. Mä en näe mitään. Olisiko tässä Granny-pelissäkin olla nää kirkkauden säädötkin? Mä en kestä tätä pimeyttä. Tai ei me nähdä mitään totta kaikaa, kun täällä paistaa aurinko suoraan silmään. Mikä siinä oli? Siinä oli jotakin. Kuuluvan Mikä tää ovi? Mä teen meteli! Äkkiä ase! Pitää! Mitä tänne Enkinen part enkinen. Aivan. Mummo, missä sä oot? Kerro. Haha, mä tapoin sut. Eikö se niinku kuole tosta? Mä tiiä. Sä niinku ammuit sitä päähän haulikolla. Ja se ei kuole siitä. Se tulee. Häivy! Missä se? Aika kova mummo, jos ei haulikosta kuole. Missä? Haulikosta kuole. Missä se Samperin se rinkula on? Missä se on? Häh? Wheelcrank, onko se tää? On se! Se on tämä. Ipi, mä löysin sen vihdosta viimein. Raapum! Mitä hitsii? Tää tapahtuu! Pyllyjä. Se pyörität niitä. Ihan. Millainen kouluviikko sulla on ollut? Missä sä oot? Huomenta. No tässä näkee. Kokeileks mennä No niin, nyt näkee vähän paremmin. Mihinkä se meni? Mene sinä sinne, niin minä menen tänne. Eiks jää? Kaarpatteri! Jee, nyt se löytyy tosta. Nyt voidaan suoraan heittää se tästä näin kun auto on tästä. Eli auton akku saatiin, että voidaan käynnistää. Missäköhän nyt se? Ai se menee tuolla. Miksi Grannylla on noin inhottava lemmikki? Mä teen sen yhden glitchin, niin mä näkisin seinien läpi. Mummo, älä oo tossa vielä. Mene. Muuten se ei onnistu, jos me ei olla täällä. Mä haluan tappaa Granny. Mun pitää mennä keittiöön. Siellä on semmonen haulikko, ladattu haulikko. Ei se näki mut iten. Oli muuten lähellä. Mä en tiedä minne asti se meni. Mä haluun Granny, nyt mä haluun Mä haluan päästä sinne keittiöön, niin tule tänne. Niin minä menen keittiöön, sinä menet sinne ja minä tapan sinut. Voi. Ei haittaa. Ase! Ota se! Mennä äkkiä tänne.
Ei tarvitakaan, kun me voidaan mennä vaan tästä tappaa. No niin, mummo. Kohtalosi on tullut. Tulepas tänne, niin voimme suorittaa tehtävän. Hei, muuten me hakee se tyyppi, kenelle sä annoit sen kirja. Se on varmaan tiputtanut se. Se on tiputtanut, me käytiin se hakee jo. Niin, mitä mun piti hakea? Mä unohdin jo. Apua. Mikä se oli? Otetaan uusi. Eikö niin se glitsi? Joo. Eli me mennään tähän. Nyt meidän pitäis niinku... Meidän pitää tippua ehkä... Mä otan ton. Nyt meidän pitää niinku ei me päästä tosta yli. Eli meidän pitää tehdä se niinku... Näin päin. No niin, nyt me ollaan tälleen miten piti mennä. Ja sitten... Watch up! No niin, nyt me ei saada koskea tohon seisomisnäppäimeen. Nyt. Niin nyt me nähdään seinien läpi. Ihan sama vaikka me tiputaan, niin sillä ei ole merkitystä. Noniin. Voila! Täällä nähdään seinien läpi. Tää on hyvä glitchi. Kannattaa testata kotona. Sä näet missä se... Mä pääsen tästä. Mä en pääse tästä. Mitä itse nyt pääsen? No niin, se meni pilalle. Koska mä en päässyt tosta. Mä aikaisemmin jotenkin pääsin. Nyt mennään uudestaan tekemään sen. Niin, nyt me saatiin taas tää glitchi. Mun pitää tippua ja varoa krännyä, muuten me kuollaan. Missä se ikinä onkaan. Nyt me mennään nyt tänne uudestaan. Katsotaan toimiiko se nyt tällä kertaa. Nyt me päästiin, me nähtiin tosi. Missäköhän se lukko menee? Tuolla ainakaan. Me voidaan mennä tänne. Me nähdään tästä jotenkin ilmeisesti. Ja me päästään tällä läpitte. Minne mä laitan? Aha! Aha! Oi. Siinä tuli äsken. Ho? Sain sen aseen, okei. No aissi. Mitä? Mä voin tätä tiputtaa. Sinne niin meni. Noin. Se on tuolla! Mä näin sen. Nyt mulla on tilaisuus mennä tänne. Näin! Mitäs täällä on? Special key, okei. Mitäs täällä on? Ei mitään. Missä se... Nyt menee se lukki. Missä se menee? Me nähdään tällä läpi. Lukki, missä menet? Missä menet? Play hide and seek. Näköjään. Tajuuko se katsoa tänne? Ei. No niin, mene jonnekin suuntaan vaan. Ei ole mitään merkitystä. Se meni vaan. Mä menen tänne. Katsotaan missä se mummo muuten on. Laitetaan toi tonne. Me tehdään vähän veteliä. Ai niin, kränny muuten pystyy tappaamaan. Vaikka. Ruumimeisteri. Hello! Se varmaan Sitä vähän. Mä haluaisin nyt päästä tuollaiseen ruumimeisteri. Mitä se tekee tuolla? Tuolla. Ja tossa on toi putki. Mä nähdään kaikki salaisuudet, mitä täällä on. Katon, niin se tulee. Niinku mitä? Laitetaan vaikka tää patteri tähän kiinni. Noin. Ja nyt mennään hakee se ryhmimeisseli. Kierretään tän kautta, jos se krännykin vaikka tulee.
Ja puchum! En mä näe tän läpi mitään. Hello mummo, missä olet? Älä tule eteen. Muuten teemme taikuuksia. Menemme läpi. Me mennään tässäkin kohtaa jo seinien läpi. Voila! Me nähdään kaikkia... Oi, tuolla tuossa. Missä se lukee? Oi, se on tossa! Ja sitten jos meillä olisi tää glitsi nähdä, tosta se olisi lähtenyt se lukki juokseen tosta kohtaa, missä toi kursori nyt on. Tai täällä. Piste kesken. Piste, niin. Tai mikä Heippa! Tää ei edes oo keskellä tää piste. se on vain ne, millä otetaan. Ja arvaa kuinka vaikeeta tää on piste ottaa täältä näin. Noni. Ei! Ei tarvita sitä. Ei muuta siis hei Lukki. Me mennään täältä hakee se yksi tavara täältä. Hei, onks tuossa toi ykkönen vai kakkonen? Kakkonen. Safe key, tätä me tarvitaan. Tätä me tarvitaan tätä safe keytä ihmis. Mitä ykkönen? Se olisi räjähtänyt. Ja arvaa kuka löysi meitä. Nyt mennään takaisin alas. Ehkä lähtenyt. Tai sitten ei. Heippa Lukki. Mukavaa matkaa. Lukki. Menisitkö vähän edellä? No mä menen tänne katsoa. Täällä ei ole. Lukki meni edellä. Mä menen Hei, tästä. hei, Ja lämmö ei ole täällä. No niin, nyt on turvallista mennä sitten kellariin. Mitä me näillä tehdään? Ei mitään. Ei Granny, mä en halua mitään haisunäätä tämmösiä juttuja. Miksi? Kaikkien läpi vaan. Ja kato tässäkin on tää juttu. Hello! Mä oon aika korkealla. No mennään sitten tänne. Aivan! Mä oon tyhmä. Mä tarvin sitä crossbowia, sitä asetta. Mä tarvin sitä, niin mä saisin... Se voit ampua ne. Juts. Se on vasara. Nyt äkkiä tarvitaan ase. Missä on ase? Sähän jätit sen sinne lukkipaikkaan. Eikö mä heti sen tänne sen aseen? Eiku niin joo. Ja siinä on myös meidän dartti tossa. Mä en saa sitä nimittäinkään. Saaks mä sen täältä? En. Mun on oikeesti pakko heittää tämä tähän ja mennä tästä. Sitten me voidaan myös haulikollekin sitä ampua. No ei me nyt tuhlata haulikon panoksia. Älä kuuntele! Nyt meidän pitää tehdä tämmönen jolot. Pylly. Mä en näe mitään, kun täällä on näin... Mä menen kellarin kautta, mä jaksaa. Mä menen tätä kautta. Hello! Mä menen tätä kautta. Tässä ei ole ketään. Siis mä menen kattoo, onks täällä sitä darttia vaikkapa. Jes, täällä on yksi dartti. Ai, pelastus! Täällä on melkein puoli tuntia jo mennyt vähän yli. Väistä! Puoli tuntia ollaan jo pelattu. Tätä ei olla vielä päästy. Speedrunilla tän pääsee paljon nopeita. Mä saan vielä sen auki. Nyt mummo ei... Toivotaan, että mummo ei vielä tule tänne. Se olisi aika ikävää. Ja me tarvitaan tätä hammeria. Noin. Siellä on liha. Tätäkö me tarvitaan? Mitä? Mitä ne lihalla? Me tarvitaan sit... Mummo, missä sä oot? Mä heitän... Onpas kova meteli. Me tarvitaan se liha sinne ylös, sinne ärsyttävään, sinne, mikä se nyt sana onkaan, sinne, mikä se on?
Niin se hämähäkki, sinne me tarvitaan se. Miksi se syö lihaa ees? Ai hämähäkille lihaa. Niinpä, sitä on hämähäkki. Miten me saadaan siltä hämähäkiltä? Jotakin. Elikkäs minä. Mitä hitsiä? Toi on tossa! Onneksi meillä on tää... Nää seinien läpi. Siitä tuli veteliä. Ei kamala. Tää on niin hauskaa, kun voi mennä seinien läpi. Ja miksi nämä on tässä? Mitä hitsiä? Tää vaan tää siinä söi sen. Miksei se syö tätä lihaa? Aha, se oli tossa. Nyt lähti. Ai, mä näin, kun se meni ylös. Ja jos haluat, niin voit vaikka tehdä nämä kaikki glitchit jossakin hardilla. Niin sitähän sulla on aika helppo peli. No, niin totta kai. Mä nyt jätän ton lihan tonne. Mä nyt jaksan mene äkkiä ennen kuin se mummo tulee tappaan sut tyhmä. Se on niin nopea se mummo, vaikka tää on isillä. Tehdään meteliä tää ylhäällä. Mitä? Tää selittää taas jotain. Mikä vielä toi alakerta niinku on? Missä Granny on? En tiedä. En tiedä, mutta... Ei! En mä tiedä, uskallaks mun mennä tonne. Vitsi, kun tässäkin olisi sellainen pikkunäyttö niinku Scary Teacherissa, että näkis missä se menee. Nyt se on aivan musta toi paikka. Me voidaan tippua vaikka maailman rajallekin tästä näin, kun me mennään. Mä tiedän missä Mitä se nyt siellä naureskelee? En mä tiedä, mutta se on jossain siellä ylhäällä varmaan. Aika hullu mummo, kun siltä meinaa karkaa yksi äijä ja sit se vaan niinku nauraa siellä, että he. Ja miten se voi kuulla tämmöstä ääntä? En mäkään kuullut tota. En mäkään. Mitä hitsiä, mummo? Kerro. Kerro, miksi sinä kuulet noi kaikki asiat, mitä... Mä voisin itse asiassa tappaa sen mummo. Mä en jaksa. Ja miten se voi kuulla ton ihme äänen, niinku mitä hitsiä? Ja mä en tiedä... No niin, mummo. Voisitko ottaa sen aseen, kiitos? Täällä on ase. Jos haluat kuolla, niin tuu tänne. Miksi tässä pitää olla tämmöset turhat ikkunat? Mistä ei näe edes läpi? Come on! Missä olet? Digidagado! Kuoli lihanpalan päälle vielä. Hello. Älä nyt lyö sitä mun pesäpallomailalla. Sun pesäpallomailalla. Apua, tää on niin hauskaa täällä, kun tapetaan tätä Grannyä, se lentää jonnekin Huitsan Nevadaan. Ai tähänkin tarvitaan hammeri. Oi, miksi tossakin on panoksia, mitä hitsiä. Ai niin, me voidaan tappaakin toi lukki. Pitäisikö tappaa muuta? No sit ei ainakaan tarvitse sitä... Paitsi, miksi sä tarvitset sen lihan? Koska muuten sitä ei voi tappaa sitä lukkia, koska se lukki tulee sinne portaikkoon sinut happailemaan. Mut saako sä siitä mitään siitä lihasta? Mä saan sen jonkun avaimen sieltä kaapista. Sieltä kaapista me saadaan ne kaikki tavarat. No lukkipaikka on kyllä ärsyttävä. Siihen ei ole mitään glitchejäkään. Ei. Kukaan ei ole kertonut mulle niitä. Ja nyt me tapetaan se lukki, kun se tulee siihen syömään. Onneksi tossa on toi ihana kohta. Jos tiedät jotain glitchiä lukkiin, niin kerro meille, niin me pelataan sitä. Lukkiglitchit ja olisi Hyi! Tosta tuli ihan kamalat mieleen. Hyi! me niinku ammuttiin lihaa. Hä? Hyi! Kato! Se katos. Mikä? Liha vai? Mikä se on? Hämähäkki katos. Mitä hitsiä? Mä heitän... No ihan sama. Jää sit se siihen. Syntyykö se lukki uudestaan? Ei. Tai siis tää hämähäkki. Mitä? Mä olisin tonkin pystynyt ampumaan, niin se olisi mennyt kiinni. Häh? Shotgun is loaded. Eiku on. Eiku mitä? Mitä? Mä ammuin ton lukin. Tuossa lukee shoot.
Mitä? Mä ammuin lukien, missä vaiheessa mä otin jonkun panoksen? Mitä hitsiä? Onks tää Infinity-panos vai mitä ihmettä tää tapahtuu? Mummo, missä sä oot? Mä tiedän, mitä me tehtiin sen eteen, että meillä on Infinity. Mistä ampua? En mä viitti ampua vielä. Että jos meillä on Infinity-panos, niin se on kyllä aika hyvä. En mä usko, että sitä on tässä. Modeilla kyllä pystyy tekemään Infinity-panos. Niin sä voit vaan tykittää sitä grannyä, niin se heiluu kuin mikäkin viimeistä päivää. Tänne jäi tää liha! Mikä järki siinä on? Ammutaan grännyä päähän, jos ei se tepsi, niin me kuollaan. The shotgun is loaded. Mitä hitsiä? Missä on? Mitä? Mä otin sen käteen! Tulis nyt gränny. Jos sä jonnekin synnyit. Synty! Aika väärä sana. Gränny syntyi uudestaan. Mitä täällä tapahtuu? Ja gränny syntyy uudestaan joskus 60-vuotiaana. Niin. Kyllä mä vähän ihmettelen, että mikä tää pelin logiikka on, että se ei edes kuole haulikosta. Se mun mielestä tähän saisi olla joku sellainen lopetus, että voi ampua vaan gränny haulikolla ja kävellä ulos. No niinpä! Ja jos täällä on näin vaikeeta päästä ulos täältä, niin miten gränny ikinä voi mennä jonnekin täältä? No se kuolee ja kaiken lisäksi se syntyy takaisin, niin kuin aivan väärä sana. Niinpä se syntyy takaisin. Niinpä. Mikä tää pelin logiikka on? Tää kuulostaa niin väärältä, se syntyy uudelleen. No niin, mitenköhän se tulee? Mä varmaan taas jotain pillipali roskaa. Mitä? Onko se rapas? Kyllä vain. Mä en saa sitä, kun se on niin aivan pyllystä tehty tää. No niin, mikä sieltä? Mä päästäisin täältäkin kohta, mut ei aivan vielä. Mikä se avain oli? Rusty Badlocki. Mitä sillä tekee, kun se menee sinne loppipaikkaan? Katsopas tätä to. Mitä hitsi? Tää näyttää kyllä niin väärältä tää peli nyt, kun mä tässä on tehnyt tän glitchin, niin tää näyttää aivan väärältä. Siis näitä glitchejä ei niinku korjata, ja tää peli on sen verran vanha. Tuossa 3 ei oo mitään glitchejä. Ei ookaan, on siinä yksikin. Mitä mä en osaa puhua. Sä pystyt jättämään Grannyn jumiin myöskin tossa. Mutta Grandpaa sä et pysty. Siis aivan mikä logi... Miksi tämä palmelaatikko pitää olla justin edessä? Mä menen pöydän alle. Näyttää niin väärältä. Suoraan maha edellä menee maha... Mikä... Muuten tuossa Granny 2 ja 3 se logiikka on aika outo. Grandpaalla on haulikko. 3. Niin. Ja sitten, kun sä menet sen viereen, niin se niinku lyö sillä. Miksei se niinku ammu sillä, kun se on sitä varten? Eiks muka 2 on haulikkoa Granny? Ei. Se... Siis toi on aivan fyllä. Eiks muka 2 on haulikkoa Granny? Ei. Sillä se... Toi on aivan pyllystä tehty. Niin tiesitkö sitä? Siis toi ärsyttävä mallinukke on siinä tiellä. Oh my god! Siis aivan pyllystä tää peli on tehty. Nyt on day 3. Joo, ja kohta delataan. Tässä on kestänyt 45 minuuttia, joo. Mä vihaan näitä pelejä, kun näissä pitää olla date. Vihaan näitä pelejä aina. Noinkin tyhmästä kuolemasta. Tippuu alas.
No niin, ja mun hammeri on täällä alhaalla. Mä en jaksa hakea sitä. No niin, sieltä. Onks tää ladattu? Häh? Joo. Miten se voi mennä ohitte, kun sä ammut? Kiitos, että sä oot siinä. Miten se voi mennä ohitte, kun sä... Pääsis Gränny tänne? Se pääsee tosta ovesta jotenkin tyhjästi. Et nähnyt mitään. En mä tiedä, missä sä edes oot. Mitä siihen autoon? Miten siihen autoon? Sun tarvii vaikka ja mitään, ja Gränny on taas niin. Mua ei kiinnosta tää jatkaa kohtaa. Mä menen hakeen täältä panoksen, niin mä voin kisauttaa sitä mummoa. Mummo! Tehdään vähän meteliä, niin se ainakin tulee. Hyvä, että kaadut siihen vielä. Tuli vaan niinku yhtäkkiä sieltä. Niin, ja me tarvitaan nyt sitä mitä hitsiä? Minne se ase meni? En minä. Me tarvitaan nyt sitä. Mietitään sitä myöhemmin. Me tarvii niitä pihtejä. Nyt mitä me näillä tehdään? Täällähän ne vihdit on. Tossa. Ja sitten mennään sinne ylös, niin katsotaan mikä sieltä tulee. Tuleeko sieltä taas jotain roskaa? No jospa tulee semmonen järkevä peikko. Järkevä peikko. Oi my god. Mikä toi ääni oli? Mä kuulin vaan huts! Järkevä peikko. Oi my. Lassosko Gränny vai mitä hitsi? Hei, me päästäisiin jo tällä bukkikäytävältä pois. Me päästäisiin jo sillä nyt, kun täällä on nää kaikki. Me tarvitaan vaan pihdit, rusty ja sitten se tämä buuden tämä. Niin me päästäisiin tällä. Eli me toteutus muuttuu. Niin me ei mennä autolla, vaan sieltä lukkipaikasta. Ja sitten joku muu kerta autolla. Ja nyt me tarvitaan aseeseen panoksia, niin me voidaan tukauttaa Gränny taas. Ai kamala. Mitä hitsiä? Miten toikin kaatuu, kun mä nostan jonkun aseen? Mitä hitsiä? Tossa lukeekin vielä kaiken lisäksi 5 days. Ai onks tää FNAFia vai? Mummo, missä sä oot? Haluan päästä sun luokseen. Tää näyttää aika väärältä tää näin. Sä menet niinku pöydästä läpi. Ja Gränny pystyy tappaan sut tästä kohtaa, niin sä täriset. Hyi, mä säikäsin tota. Niin sä täriset tässä pöydän välissä. Ja miten sun pää on niinku tässä kohtaa ja sä vaan täriset tässä joku viimeistä päivää? Mummo, missä sä oot? Mä tarvin tätä mun asetta tappamaan Grännyä. Sitten myös Grännyn ärsykeeksi pystyy, kun Gränny tulee tuohon huoneeseen, sitten rämpää sitä sängylle menon nappia, niin sitten Gränny jää siihen jumiin. Ai niin joo, mä tiedän yhden glitchin nukille, joka on niin pieni mahdollisuus saada. Sä meet niinku sitä reiästä siitä sinne vesipaikalle, niin sit se yhtäkkiä vaan jumiin siihen. Jotenkin. Joka katsoo se video, ei meidän video, vaan jonkun muun video, joka on niin pro-kännyssä. Joo. Mä kuulen kun... Haulikolla suoraan sydämeen ja ei silti mitään, syntyy kohta uudestaan keittiöstä, en tiedä miten.
Mutta jotenkin. Mitä? Mikä laki tossa on? Miten toi voi pysyä tossa? Se linsi tosta tohon noin gränni. Mutta jotenkin. Mitä? Sydämestä vaan. Minne mä heitin sen jutun? Minkä? Kysytte ihan varmasti, että mikä juttu. Niin mikä juttu? Mommo! Älä katoo vielä! Mä haluan ottaa tänne ja heitä sen pois. Moi nyt. Aha! Me tarvitaan. Mä haluan ottaa tänne ja heitä sen pois. Moi. Mun pitää heittää nääkin myös. Jummaa! Telistä. Oho. Ja tää tikku näyttää näin pieneltä kädessä, mutta kun sä heität sen tohon, niin se on aivan jäätävän kokoinen. Ei meinannut edes mahtua tosta kolosta. Ja tää on se Rusty Padlock Key! Niin me päästään, mikäköhän se on suomeksi? Varmaan ruosteinen padlock key. Mitenköhän me nyt tuodaan nää kaikki tonne? Näinhän niitä pystyy heittämään. Ai ne pystyy heittämään. Tadaa! Ne on täällä kaikki jo. Missäköhän se lukki? Hello, missä olet? Ai sinä menet sinne. Mä heitän sen tohon. Noin, sinä hakee seuraavaa täältä. Noin, siellä sä meet ihanasti. Mä hakeen täältä tää Rusty Padlock, siellä sen ootkin vielä. Sitten me heitetään tohon. Eli siis mä nyt avasin tän tästä näin. Mä menen hakemaan ne pian ne muut sitten tästä. No niin, me haettiin kaikki jos kilometrien päästä. Oipas kova ääni. Näin, open the door. Mä haluan heittää ruumessa. Koska nää tavarat pitäis näkyä tässä skenessä, kun se on tässä näin. No, mennään sitten. Kato, ne tavarat näkyy siinä. Miten se pääsi nyt tonne? Tässä kesti paljon vähemmän. No, me kuvattiin tätä jo yli tuntia. Vähän pätkiteltiin tätä. Niin ei tule liian pitkään. Me pelattiin tätä jo melkein tunnin kuulla tätä peliä. Mutta siis niinku 51 minuuttia kestää meillä läpäistä tällainen. Tää videon mukaan. Semmonen tunti. Suurin piirtein. Joo. Ja samalta tekijältä tietysti tämä on tämä developeri tietysti. Koska miksi ei? Hyi, täällä on kylmä. Joo, mua ei kiinnostaa. Hello! Entäs mä painan no? Miten se liivaa tästä tilasta? Joo, en mä viitti. No, painetaan yes. Otetaan Extreme ja Witch Quests. Oi, tää on hauskaa. No ei oikeesti, otetaan. Eiku kokeillaan nopeasti. No siinä kuollaan melkein toisesta jo kuolemasta. Eli me kuollaan 2 hitistä jo, niin ei viitti. Koska meillä on tää lifeline. Mä sit... No, toi ihan pyllyssä tää sen pysytyy. Ja tässä voit ottaa monta tällaista tavaraa käteen. 3. Maksimissaan 3. Niin, se on vähän parempi kuin siinä alkuperäisessä grännissä, koska... Poi, tässä pelissä pystyy hyppimään. Jos ette ole kattonut videoita, niin tästä pystyy hyppimään. Ja arvaa kuinka... Tässä ekassa pelissä ne ei taida olla tässä. Tää on ärsyttävä, kun tässä pitää hyppiä. Eikö sä alun perin synnyt sieltä vankilasta vai mikä se on? Joo. Se selistä, mikä tää on? Joo. Se selistä. Mikä tää? Tää on joku paikka, jonne mä taidan mennäkin.
Okei, mä en... Se menus lähtee pakoon! Odota! Meikää! Mikä tää paikka on? Hui, mikä? Koppakuoriainen. Mennään pois. Hetkinen, pitäisikö mun niinku... Joo. Hyi, kun on kylmä tuuli. Älä muuta sano. Me vaan nyt tutkitaan tätä paikkaa ja sitten joskus tehdään läpäistään tämä peli. Häh? Mä kuolin johonkin. Mistä mä nyt herään? Ei, tää on hirveä! Nyt on nälkä. Kyllä vain. Nyt täällä tulee joku äijä, en tiedä kuka. Joku buk. Jaksa! Help me! Mitä saavat nyt olla? Aika kamalaa. Kylmää. Eli toi siis niinku sähköttää. Joo, katsotaan. Eikö niin, tää peli on niinku 7-vuotiaille suunnattu. Tää on vähän niinku Granny ja Granny on 12-vuotiaille. Niin, ja Granny 2 on 16. Mikä tää on? Dynamiitti. Dynamite. Mikä tääkin tarvitaan? Ei varmaan mihinkään, en mä usko. Mä en oo pelannut tätä moneen vuoteen tätä peliä. Hyi, kun on kylmä, mä tärisen täällä oikein. Mummo! Mä en tiedä, ketä kaikkea tässä on. Mä uskoisin, että tässä on Granny, Book ja Bob. Musta mä en tiedä. Hello. Rajata mun. En mä viitti, koska tässä on vain yksi dynamiitti. Ui, se tuli. Bob! Tuossa on 2 tyyppiä, rajata ne molemmat. Ei vielä. No Grannyhän... 3 kuoli! Mitä? Oh my god, sieltä tulee grandpa! Miten se on tässäkin pelissä? Kamala säikähdys. En mä tiennyt, että grandpa kuulee ton äänen. Mut siis me niinku äsken räjäytettiin 3 tyyppiä. Mikä tää on? Jotain myrkkyä. Jotain myrkkyä. Ai, tossa me oltiin. Onneksi grandpa ei kuule mitään, onneksi. Tiennyt, että grandpa kuulee ton äänen. Mä löysin vasaran. Aika realistinen vasara. Häh? The door has no power. Punainen avain. Siis meillä pysyy sit kaikki muut tavarat kuin. Kaikki muut tavarat paitsi tää mikä mulla on kädessä, niin se apua toi teki. Mulla on kädessä niin se apua toi teki meteliä. Mä haluan päästä tosta, kiitos. Mikä tää on? Mitä tää niinku... Tää selvästikin tarvitsee jonkun vinkin. Mä en tiedä mikä tää on, mutta joku tää on. Ai niin tästäkin voi joku syntyä. Ainakaan kamalaa sen vaikka. En mä tiedä mikä... Ei tohonkin tarvii jonkun koodin. Kaikki mutta... Tää on niinku ihan sairaan vaikea. Mikäs tää on? Mitä? Wow! Hei, siinä oli Granny. Niin oli! Mitä? Wow! Mikä toi on?
Apua, tää on ihan kamala tää peli. Mihinkä me tarvitaan tämmöstä redkiitä? Anna kun mä vähän mietin, mikä tää idea niin... Jokaisen niinku... Mitä? Mä tein jotain. Mä pistin vaan tälleen, niin joku aukesi. Ja se oli vissiin oikein. Mitä? What? Okei, me... Mennä tonne vielä, koska ne muut tulee pian. Mä pistän sen tohon. Mä voin sitten siis tiputtaa tän teipin tästä tai tää ikinä onkaan. Toivottavasti toi. Missä se on? Eli siis Granny ei välitä. Se Granny ja Grandpa ei pysty tappamaan pöydän alta. Mutta Book ja Bob pystyy tappaamaan mut. Tää on aika paha. Ja Granny on yksi näistä naisista. Oh my god, tää on ihan kamala tää peli. Tässä tapahtuu kaikki hyvin kamala. Kaikki pelottavaa. Jep. Et nähnyt! Ai se on kiinni! Mä en saanut tota kiinni! Hei, miten tästä... Ai se on Sä muuten, miltä tässä näyttää kuolla? Mä tiedän. No kokeillaan. Katsotaan. No taas täällä. Ei kokeile nyt vaan tappaa itse. Ja vihdosta viimein tulikin. Kesti varmaan 2 minuuttia, kun se tuli. Aika nopeetakin tuli itse asiassa. No niin, katsotaan mikä mun lifeline tilanne on. No selvästi mainos. Lifeline tilanne on mainos selvästi. Näitä mainoksia. Mä oon taas tää vankilassa. Katsotaan. Mä haluaisin mennä sinne yhteen paikkaan. Hei, come on. Ei oo. Tämä on ihan pilkkopuneen. Granny, missä olet? Tuleeko sieltä joku? Tässä on tää pimeyskin. Kuka nyt näkyy? Mä tiedän. Hei, karhunansa! Oi. Upsis. Ai, mitä? Mitä? Täälläkin lukki. Eiku ei. Ei. Mut itse asiassa mä otin damage. Mitä hitseli? Oi ku ihan mitä hitseli. What? Kuka toi? Toi on Bob. Toi meidän Bob. Se on läskibobbo. Mä haluan nähdä, kun sä kuolet Bobille. Jos se näkis mua enää. Mut Granny näkee ihan kamaa. Bob ei tajua katsoa alas. Mut miten Granny sit tajuu? Kuollaan sit Granny. What? Sieltä tuli karhun ansa suoraan mun päälle. Oh. Se pitää hittaa. Ei, mun voi saada. Se katos. Se pitää hittaa. Ei, mun voi saada. Se katos. Missä vaiheessa? Hello! Tiputatko päälle karhunansan?
katselen viimeksikin. Mitä se näkee? Missä se silmä? Aika pelottavaa. Kamalaa. Hyi, täällä on kylmä tuuli. Mitä hitsi? Toi Bob bugaa! Ota mut! Hei, se otti mut kiinni! No, näytetään sit videolla. Ai, hammerilla vielä. Vähän alle puolet ollaan nyt, Mä oon taas tää vankilassa! Granny! Mitä hitsi? Toi bug! What? Mitä? Bug oli paikoilla! Se oli paikoilla ja sit yhtäkkiä vaan näkee. Mitä hitsi? Mä lensin jonnekin portaille. Tosta. Niin, ja onneksi tänään on perjantai, niin meillä on vähän pidempi aika. Mä en jaksa tätä. Täältähän se tuli. Ja mä en ymmärrä, miten se voi oikeesti yltää tosta räkistä asti. Ai. No niin, mä pääsin tänne paikkaan, mihinkä mä oon aina halunnut. Jippajahu. Mikä? Revolveri, mitä? Onks tässä pelissä myös revolveri? Mitä? Tässä pelissä on revolveri näköjään. Ai se on tossa, mä oon tyhmä. No niin, nyt on taas lämpimämpi mulla. Kuka sieltä nyt yrittää tulla? Kato! Arvaa! Kuka mut näkee? Kyllä vasta. Kato kuka tossa on. Jaa, Grand. Kuka näkee? Kuka toi? Grandpa! Mitä hitsiä mä en toivon? Grandpalla on tässä. Mitä se on vaan afkas siinä? Se vaan afkas tälleen. Sitten vaan yhtäkkiä afkas siinä. Mitä hitsi? Mä oon taas täällä! Mitä hitsi? Mitä ihmettä tapahtui? No niin, sitten tämmönen toinen kysymys. Tunnistatteko pelin? Jos tunnistatte, kirjoittakaa kommenteissa. Kuunnelkaa musiikkia. No niin, mikä se on pelin nimi? Kirjoittakaa kommenteissa. Oi, mä kuolen ihan just! Entäs mä hyppään tuon karhunansan päälle? Aika vaarallista. Ja jos tunnistitte pelin, niin miettikääpäs sitten mikä pelin mappi. No, mikäköhän mappi toi? Gränny ainakin kuuluu. Siitä teille mietittävää.
Siinä teillä on mietittävää ja Granny on perässä. Luketaan sen. Kato kuinka tyhmä se on. Ei se ikinä tajuu. Aureka hyvä musiikki. Ihan kiva. Mitä? Hei, no niin. Hei, no niin. Menin sitä päin ja mä kävelin sitä eteenpäin. No niin, ja lopetus sitten. Katsotaan, tulisiko hyvä lopetus. Aivan tää. Onks näillä piha? Mitä? Miksi Grandpa on tuolla? Mitä? Missä Onks se joku puristin tai ampuuko se sut tai... Tää ei näytä hyvältä. Keimo! Tässä on myös muitakin lopetuksia. Mä nähtiin vasta ensimmäinen. Tää ei kyllä... Tässä ei oo sitä juttua. Nainen vielä. Ei! Queen, eli siis onks tää se yhtiö? Queen vai? No niin, katsotaan mitä tuli. Aha. No. Häh? Mitä? Se mentiin suoraan Grannyyn! Mitä? Mitä? Miten tää just tapahtui? Me suljettiin Twinsi ja sit me jouduttiin Grannyyn. Mitä logiikkaa? Ei se kyllä ainakaan noin tehnyt. Se viimeksi, en mä tiedä onks tossa joku juttu. Se jäi sormikarttuunsa. Sitä ei tehty. Tää on kyllä niin outoa. Miten Twinsistä sä pystyt lentää jonnekin Grannyyn? Täällä. Mitä? Hei Valtteri, muuten kuvataanko video? Me keinutaan nopeutetuksi. Mulla ei oo nopeutusta. Se pyöri saks. Mut mä pystyn itekin en mä halua pelata mitä te Twinsia. Ja me tehdään uusi video, joka on keinuvideo. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Oi!